Mitä vittua? Ei ole mitään niin mahtavaa kuin kokaiini. Aika on koittanut. Ja veljet, minun aikani. Katsokaa, kakkaa, vaskaa, TV, vittu, hoitaja, tulee. Paista tätä! Haluan lisää! On tullut aika kiinnittää turvavyöt ja katsoa kuka vielä lähtölaskennan päätyttyä. Ensimmäistä kertaa Bassin historiassa minä, sinä, Lucy. Niin, saatat sanoa, saatana, Bass, melkoinen kulli sinulla. Ja saatat olla oikeassa. Haluan ykkösluokan Haluan ykkösluokan piiriin. Haluan ykkösluokan huonon. Ai niinkö, Bass? Haha, niin! Ja Bassilla seisoo. Ja minä todistan sen nyt heti. Se on niin kaunis! Olen koskettanut kasia kasvoja. Ja minusta ne ovat kauniit. Ja hyvät.